Joo, etiän päin. Nyt mä muistan, se oli 5. Joo. 5. marraskuuta. Eli samaa päivää mennään. 9. No niin, okei, okay, hypätään. Oliko tää Markus? Ehkä. No joo, me ollaan vähän tota... vähän hienommassa mestassa. vähän hienommassa mestassa, mitä Kara. Toki se maalikauppakin tietysti oli kyllä semmonen, että jos tollaisessa maalikaupassa käy, niin... Niin, ei voi olla ehkä ihan tavan tallaaja. Packets collected, deposit packets, take care of Carl. Wake Carl upstairs. No. Onko Carl meidän isäntä? Vähän ehkä alkanut pääsee nyt näihin niinku kontrolleihin ja muihin kiinni, vaikka edelleenkin nää mun mielestä tää ohjaaminen on vähän tälleen niinku ehkä sluggish on ehkä se oikea sana, että ihan ei ehkä ihan niinku responsiivisimpää ohjaamista oo, mutta tota... Mutta... Mut kaikki nää niinku komennot ja muut mitä pitää tehdä, niin mun mielestä alkaa sillä pikkuhiljaa luonnistumaan. Draw curtains! Curtains. Onks sä Carl? Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Show me your arm, please, Carl. No. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going. Okay. I'll take you to the bathroom now. Oh. Mä muuten tajusin, että mä en ole yhtään katsoa, että onks toi mun webbikamera ollut niinku asioitten edessä, mitä mä kovasti mainostin silloin ekaan tota jakso alussa. Siellä on jo vihaisesti kommenttia laitettu, että siirrä webbikameraa, webbikamera on tiellä. Mut joo, siis saa laittaa kommentteja, kyllä ei ollut siinä mielessä. Ei, siisti tää, no en mä tiedä, niin, no joo. Onneks se oikea täytetty? Kisulieläin. Carl walking up, take Carl to a dining table. Anything special on the agenda today? Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Ei, mitä sä... Just your usual fan mail. I've already answered. Onko tää edes niin on tää se hissisysteemi? Any news from Leo? No, Carl. I can call him if you like. No. No, don't bother.
Mikä? Siis se, wow, onks tää oikeesti nyt joku tämmönen niinku, että täällä on jotain elefanttien päitä ja muita täältä? I'm starving. Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Marcus. You're welcome. Onks tää niin mukava vanha mies kumminkaan? Varakas ainakin. Se ei muuta. Noniin, nyt. Kunnon nyt omeletti tulille. Nyt näytetään meikä maisterin keittiötaidot. Tai sitten ei. Okei, se on vissiin valmiina. Sen mä vetin tässä kunniakierrokseen. Okei, ei mun tarvinnutkaan kokat. Mä oon vähän pettynyt. Mä olisin halunnut ehkä sille ite valita ja loistaa. Toki mä oon varmaan siis niinku ite tietysti nää tässä tehnyt jo valmiiksi, mutta pelaajalle ei sitä näytetty. Thank you, Marcus. Television. Mä mietin, mikä se siis se ruoka oli? Se näytti jotenkin hyvin hämmeltävältä. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Sure. Okay, Carl. Something to do. Find something to do. Mua kiinnostaisi, että mitä sä syöt. Mutta oliko tää piano? Ei, kato. Eiku mikä? Tää on kyllä niin hämmentävät shakkinappulat kuin voi olla. Vähän voi shakkia pelata aina. Onks meidän peli kesken? Ai se mä ajattelin, että se rupes niinku itekseen pelaamaan. Fancy game of chess. Se vaan laittaa nappulat oikein sen vaikka. Speed chess it is. Okay. En mä käy nyt painaa mitään. That's what I call a thorough beating. It's not easy for an old man to compete with a machine. My apologies, Carl. I thought I should... Don't apologize. You did the right thing. I prefer humiliation to pity. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are. Tää on kun tuttu ääni kyllä täällä. This world doesn't like those miehen. Who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio. Klassinen meikäläisen niinku pakko voittaa attitude nosti vähän päätä. Mut kyllä mä kans jotenkin ajattelen, että aika usein silleen niinku, että varsinkin jos se on niinku toiselle ilmiselle, tai niinku, että sen toinen arvaa tai jotenkin pystyy sen päättelemään, että sä annat jonkun voittaa, niin mä veikkaan, että aika harva siitä kyllä lopulta tykkää. Mä en ainakaan henkilökohtaisesti tykkää, että jos niinku joku niinku antaa tarkoituksella mun voittaa, on mulla minkälainen tilanne tahansa. Toki jos sen osaa silleen niinku tehdä silleen ovelasti, että toinen ei taju. Wow! Ei ku ei. Mä luulen, että tää oli siis niinku maalaus, mut siis tää on ilmeisesti niinku... Joo. Siis aika kiva maalaustila kyllä itse. Mä katsoin aluksi, mä en tiedä miksi mä luulen, että toi oli maalaus itessään. Ei sentään. Let's see where we left off. Remove the sheet. No on se aika iso maalaus kyllä joka tapauksessa, mutta... Okay.
aika siisti siis niinku tää jotenkin tää koko viritelmä. No jälleen varmaan ihan jokaisella maalarilla ei ole varaa tällaisiin sydämeihin. Mitäs mä tää nyt sit voi niinku siivota? Siinä oli joku prompt. Siis mä oon miettinyt oikeesti, siis mä en oo millään tavalla taiteellinen ja luova ihminen. Siis päinvastoin. Mä oon kyllä miettinyt, että siis maalaaminen oikeesti tälleen aikuisiellä voisi olla oikeesti aika hauskaa. Ei ole kumminkaan missään niin kuin yläasteen kuviksen tunnilla, niin vois vaan niin kuin tehdä itekseen, mitä tykkää. Se voisi olla oikeesti aika rentouttavaa, mä oon miettinyt vähän. So, what's your verdict, Marcus? Yes, there is something about it. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Noni. Give it a try. Try painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. No meidän tähtihetki. Nyt mä pääsen testaa sitä, mistä mä just sanoin äsken. Katsotaan, onko videopeli maalaaminen yhtä rentouttavaa. Mä veikkaan, että ei ole ihan yhtä paljon vapauksia kyllä, mutta... find a subject to paint. Find. Okay. Paint desk, statue. Carl's painting. Voinko mä antaa Carlin? Okay. Siinä oli ilmeisesti meidän kolme vaihtoehtoa. No tota... Kyllä tää pöytä nyt enemmän mua nyt kutsuu. Siinä on kaikenlaisia jänniä yksityiskohtia. Mä en todennäköisesti osaa piirtää sitä tai maalata sitä, mutta... Mikä suunta se on? Halo? Halo? It is a perfect copy of reality. The painting is not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it, showing something you see. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. Go on, go, try it. Grab that canvas. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Ja siis tuli vaan mieleen, että toi just kun puhuin niistä koulun kuvistunneista, niin ehkä se tavallaan tietynlainen ongelma myös siinä, että siellä paljon opeteltiin sellaisia tekniikoita ja muita ja tavallaan just tavallaan se, että pitää replikoida joku kuva tai vastaavaa, vaikka tosiaan sehän ei ole taiteen tarkoitus, kuvataiteenkaan tai maalaustaiteen. No, siis tällainen niin kuin sosiaalitieteilijänä, sosiaalipsykologiana, niin kyllä se täytyy tällainen identiteettilinjalle mennä.
God. Ihan siisti. Hey, Dad. Leo. I didn't hear you come in. Oh, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? You all right? You don't look so good. Oh, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash. Arvasin. Again? What happened to the money I just gave you? It just goes, you know? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No, I swear, it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough! Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Olipa jotenkin stereotypinen tällaisen rikkaan, intellektuellin, rauhallisen, vanhan miehen poika. Kun on tämmönen rebellisti, voisi suoraan sanottuna sanoa. Ja. Uh, 52% complete. Noin tämän on itse asiassa muistanutkaan katsoa kovin tarkkaan. Mä en tiedä, mitä toi public, siis toi public opinion skeptical on. Mä oletan, että se tarkoittaa niinku android, niinku mielipidettä androideista. Että sitä me tässä varmaan niinku isossa mittakaavassa koitetaan vähän niinku muuttaa. Nämä mä vähän veikkaisin. Drop of packets. Joku juttu jäi mennyt ihan kyllä täysin. Se olisi varmaan ollut siellä alakerrassa. Kyllä tässä näköjään kantsii ehkä silleen pikkasen kumminkin tutkia. Mä en tiedä, jäikö mulla jotenkin se pelko päälle siitä ensimmäisestä skeneestä, kun kustiinsa, kun tuli kiire. Tai siis niin, että siitä tuli huonoja asioita, kun tutkittiin. Toki skenaario nyt oli ihan täysin eri, että ehkä jatkossa pitää vähän enemmän tutkia. Ja kyllä mä sitä vähän mietin, että mä menin vähän liian suoraviivaisesti sinne Carlia herättämään. Wake Car, sitten siinä oli joku juttu myös, mitä olisi voinut tehdä, mutta mentiin suoraan. Sir Breakfast, find something to do. Play chess, 27%. Joo, mä en ottanut edes mitään muita vaihtoehtoja, mutta siis niin kuin shakki itsessään on erittäin mielenkiintoinen. Joskus nuorempana sitä koitin vähän opetella ja opiskella, mutta ei ehkä kärsivällisyys riitä. Eikä varmaan älykään sitä peliä opettelee. Win, lose, draw, 7-7-2, aika tasaiset prosentit. Joo. Ja oletaan Niin, että se on tavallaan näihin kaikkiin, että en tiedä, mitä noin kaksi muuta vaihtoehtoa oli. Niissä ei kyllä näytä, että niissä olisi sitten enempää vaihtoehtoja, että niissä ei varmaan sitten pystynyt siinä mielessä ehkä Carlin kanssa välttämättä interaktaa. Että se oli varmaan myös siinäkin mielessä ihan hyvä ja mun mielestä ihan mielenkiintoinen skenaario. Jälleen kerran, kuten sanoin, niin meikäläinen hyvin voiton nälkäisenä kilpailuhenkisenä ihmisenä, niin kyllä se piti voittaa. Take the studio, paint something you see, copy desk, 35%. Paint from the heart, identity, 40, aika jännää, että noin moni oli valinnut 47%. Jotenkin mä olisin ajatellut, että humanity olisi ollut ehkä, niin kuin androideja vaan 10%, mutta joo, humanity olisi ollut isompi, ja siis sielläkin vielä sitten identity puolella. 21% oli doubts. Aika semmoinen varmasti puhutteleva ja universaali teema meille kaikille. Epäilyksiä löytyy, varsinkin itseä kohtaan. Varmasti meillä kaikilla. Niin, joo. Leo intruded to ask for money. Se oli joka tapauksellinen loppuskenaario ilmeisesti. Samaa päivää edelleen eletään, mutta nyt ollaan jo
myöhään illassa. Aha, me ollaan ilmeisesti hengissä. Eiku niin, mutta se eka skenehän oli eri kuukaus. Joo. Onhan tästä tavallaan aikaakin mennyt. Find Lieutenant Anderson. Joo, mutta Lieutenantti Anderssoni me etsitään ensi kerralla. Se on näin just. Vähän ehkä lyhyempi jakso tulee tähän loppuun, mutta ei se mitään. Mä toivon, että tää ei ole sellais kene, että tässä pitää ottaa nopeasti. Mut hei! Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin tosiaan Tikku Kakkonen ja tässä oli ensimmäinen pätkä Detroit Become Human ja teidän äänestämä pelailu. Ja tosiaan yllätys jokeri korttina myös itselleni 5 minuuttia ennen kun päätin laittaa rekordin päälle, niin webbikamera luikahti mukaan. Siitäkin voi laittaa kommenttia, että jos tulee sellainen fiilis tai siis tosi paljon teitä kommenttia, että ette halua missä nimessä webbikameraa mukaan, niin otetaan se ehdottomasti pois. Mutta siitäkin voi ottaa kommenttia tosiaan, että onko webbikamera jees vai no-no vai pop ja silleen, ei väliä silleen. Ja muutenkin laittakaa kommenttia, että minkälainen fiilis pelailusta ja pelistä tälleen ensimmäisen session perusteella. Ja tosiaan kans sitä peukkua myös ihan sinne fyysisesti kans videoustille, niin saadaan hyvä pöhinä tälle pelailulle tähän alkuun päälle. Ja joo, siis mun mielestä ihan hyvät fiilikset kyllä alkuun. Siis ehdottomasti niin kuin jos vertaa Heavy Rainiin ja Beyond Two Soulsiin, niin paljon mielenkiintoisemmalta ja jotenkin siis mielenkiintoisemmat kyllä vaikuttaa. Ja tosiaan vaikuttaisi, että tässä olisi ehkä vähän just nää hetkinen, ne 3 hahmoa, eli siis tosiaan Connori, Markus ja Kara. Ja tavallaan mun mielestä tässä tää toimii aika kivasti, jos tälleen tulee jatkumaan, että niinku hypitään näitten niinku personal storien välillä. Ja voisin ehkä vähän veikata, en nyt lähde sen enempää spekuloimaan, mutta veikkaisin, että jossain kohtaa näiden hahmojen, androidien polut myös kohtaavat ja muodostavat sellaisen isomman tarinan, niin kuin tuossa tosiaan toi Public Opinion Skeptical vähän myös sellaista ehkä viittausta antaisi. Mutta mielenkiintoista nähdä, että miten nämä valinnat tulee vaikuttamaan ja näin päin pois, miten story kehittyy. Mun mielestä niin kuin alkuun oikeastaan kaikilta osin silleen niin kuin graafisesti presentaatio mun mielestä tosi hyvää ja käsikirjoituskin vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Ja hahmotkin, mitkä tosiaan varsinkin siinä Heavy Rainissa ei oikein ehkä sellaista connectionia mihinkään hahmo on löytynyt, niin senkin suhteen vähän ehkä vaikuttaa kyllä paremmalta, joten siis todella isolla mielenkiinnolla lähden tätä kyllä pelailemaan. Onnittelen hyvästä valinnasta, toki mä olin sen sinne 3 myös valinnut, mutta tosi kiva nyt vihdoin ja viimein olla tätä pelaamassa, kun on tätä tosiaan jo pari muutaman vuoden tässä mietiskellyt, että pitäis tää peli pelata, niin kiva päästä nyt YouTubeen sitä teille pelailemaan. Päästä yhdessä kokemaan tää tarina ja varmasti mielenkiintoisia hetkiä luvassa. Mut joo, ei sen enempiä löbinöitä. Lähdetään tekemään kukin, mitä haluamme tehdä seuraavaksi. Ne mitä varmaan syömään, minkä te syömään, jos teillä on nälkä, jos teillä ei ole nälkä, tehkää jotain muuta. Näin, tällaisia viisauksia tähän loppuun. Mutta tosiaan oikein paljon kiitoksia seurasta ja näkyillään seuraavien videoiden parissa pelailun tiimoilta ja ei siinä, kiitoksia kun katsoitte videon. Ei muuta, sen päinkäs poistaa. Morjens!